suunniteltua kotimaista, hyvän näköistä, kestävää ja turvallista ulkoiluvaatemuotia. Eli koirien muotinäytös nyt luvassa. Kannattaa ihmeessä hiiviskellä tänne päin pikkuhiljaa. Tuolla katsomossa on vielä jonkun verran tilaa. Sinne voitte hilata pienet tai isommatkin peppunne. Tuolit on mukavan pehmeät siellä ja siellä voi sitten fiilistellä. Eli mars mars tänne päin kohti Pedigree Areenaa. Hurtta Fashion Show on alkamassa aivan näillä hetkillä. Wow, tervetuloa seuraamaan Hurtta koirien ulkoiluvaatenäytöstä. Kaikki näytöksessä nähtävät mallit tulevat koirakoulukompassista ja siellä nähdään koiria ohjaajien kanssa ja sitten myöskin kurssilaisia. Hurtta-mallisto on luotu aktiivikoiran arkeen ja kaikkiin vuoden aikoihin. Hurtalla on yli vuosikymmenen kokemus toimivien koiravaatteiden kehittämisessä ja Hurttahan on siis täysin kotimainen firma. Tämä taito näkyy paitsi asujen kestävyydessä myös niiden käytännöllisyydessä ja turvallisuudessa. Vedenpitävät ja hengittävät suojavaatteet sopivat erityisesti pehmeä ja pitkäturkkisille koirille, joiden turkki kastuu ja likaantuu helposti. Ja suojavaatteen käyttö suojaa paitsi koiraa myös tietenkin sitten omistajan kotia. Turkin suojaamisesta on erityisesti hyötyä myös sellaisille koirille, jotka kärsivät jonkunlaisista allergioista tai iho-ongelmista. Turkkiongelmat vähenevät, kun koiran iho pysyy puhtaana ja kuivana sateisena vuoden aikoina. Hurtan tavoitteena on kehittää vaatteita useille eri roduille ja monenlaisiin käyttötarkoituksiin. Ja periaatteena on, että koiran vaatteen tulee olla ominaisuuksiltaan vähintään yhtä hyvä kuin omistajankin ulkovaatteet. Ennen kuin yksikään Hurtta tuote pääsee markkinoille tai lanseerattavaksi, se on vaatinut kehittäjältään satoja työtunteja, testauksia ja sovituksia. Tässä ryhmässä nähdään nyt Hurtan pehmustettuja valjaita ja taluttimia. Siellä on harjoitustaluttimet, siljakarvainen noutaja Burjolla ja Kerpie Almalla. Ja kaikilla koirilla on pehmustetut valjaat. Harjoitustaluttimet sopivat erityisesti kaikenlaiseen ulkoiluun ja treenaamiseen. Sitten sieltä löytyy joustotalutin, se on Lensi Springer Spanielin lempistä. Ja sitten heijasti taluttimet löytyvät Murulta, vanha englannin lammaskoiralta ja kääpiö villakoiran Nooralta. Ja nämä taluttimet killuvat siis näiden koirien ohjaajien kaulan ympärillä. Joustotaluttimet on tarkoitettu harjoitustaluttimiksi koirille ja pentuille, jotka eivät ole vielä oppineet kulkemaan taluttimissa vetämättä. Heijasti taluttimet ovat tietenkin heijastavia niissä, kuten myös muissakin näissä Hurtta-tuotteissa on erittäin näkyvät ja tehokkaat 3M-heijastimet. Heijastin taluttimet on tarkoitettu päivittäiseen lenkkeilyyn. Kaikki nämä taluttimet ovat materiaaliltaan erittäin kestäviä ja tuntuvat mukavalta kädessä. Sehän on tärkeää myöskin narun toisessa päässä olevalle ihmiselle. Kauhapannat eivät aina sovi kaikille koirille, esimerkiksi selkä- tai niska-ongelmien takia. Ja nämä Hurtan valjat ovat erinomainen vaihtoehto. Ja kyllä muutenkin suosittelen näitä Hurtta-valjaita ja päivittäiseen käyttöön. Hurtta-valjaita on eri värejä, ne on pehmustettu ja ne eivät kuluta koiran turkkia eivät kärsitä ihoa laisinkaan. Valjaissa on myöskin 3M-heijastimet. Suomessa on aika usein kurja ilma ja sataa ja aika kalseaa, mutta ei hätää. Hurtta on suunnitellut koirille sopivat asusteet viileisiin syysilmoihin. Nyt areenalla näemme kääpiö villakoira Nooran, jolla
ollaan ruskehtava urkan ulkoiluhaalari. Ulkoiluhaalari on valmistettu halteksista ja se suojaa koiraa tehokkaasti kuralta ja lialta. Tuote on täysin vedenpitävä ja hengittävä. Sitten siellä näkyy Timo. Hän on puli rodupassa ja hänellä on sadetakki päällä. Se on erittäin sininen. Sadetakki saa säädettyä vyötärö ja pääsiä ja se on erittäin helppo ja nopea pukea. Vatsakappale suojaa tehokkaasti koiran rintakehää ja tietenkin säästää myös omistajan sohvaa kaiken näköiseltä kuralta. Ulkoiluhaalari on tehty kaksikertaisesta fleesestä ja siinä on myöskin pukemista helpottavat lahkeen suut ja ne säätyvät hienosti. Näissä kaikissa tuotteissa on tietenkin heijastimet. Nyt sitten näette lavalla siljakarvaisen noutajan Gebon vihreässä sadetakissa ja vanha englannin lammaskoira Murun tumman harmaassa ulkoiluhaalarissa. Niin kuin huomaatte, niin urtalla löytyy kokoja kaikenlaisille koirille ja värivalikoimaakin on jonkin verran. Haaria löytyy esimerkiksi mustana, vihreänä ja ruskeana ja sadetakki tulee iloisen sinisenä ja sitten tuollaisena metsän vihreänä. Pro-ulkoiluhaalari, joka siis on päällä vanha englannin lammaskoira Murulla, on uudistunut ja siinä on nyt entistä väljempi ja periksiantavampi mitoitus. Ja sehän on tärkeää, kun koirat juoksevat ja leikkivät. Kuitenkin tämän koirien toiminnallinen luonne on aina ollut tietysti siellä, kun Murta on suunnitellut uusia asuja koirille. Tarrat helpottavat vaatteiden pukemista monissa huutokatuotteissa. Ihmiset ovat siitä hauskoja, että he haluavat aina suojautua ja olla turvallisesti liikenteessä. Ja vesillä etenkin käytetään pelastusliivejä ja nykyään näkyy lapsilla tosi paljon huomioliivejä. Ja miksipä se sitten omaa koiraakin suojaisi samalla tavalla.